Tervetuloa löytöretkelle makujen ja mausteiden maailmaan. Mukana Maku ja mausteet CD-ROM-keittokirja kertoo kaiken lihasta ja liharuokien valmistuksesta. Olet nyt pääruudulla, jonka valintapainikkeita napsauttamalla pääset tutustumaan ruokakirjan eri osiin. Tervetuloa ostoksille osio tuo sinut kauppojen erilaisten antimien äärelle. Voit tutustua esimerkiksi lihatiskin herkkuihin. Mukana Maku ja mausteet ruokakirjan avulla voit kätevästi perehtyä erilaisten lihalajien, kuten sian ja lampaanlihan, broilerin ja kanan, poron ja sisäelimien ostamisessa tarvittaviin hyödyllisiin tietoihin. Naudan ruhon paloittelun kautta voit tutustua vaikka siihen, mistä osasta ruhoa lihan eri osat tulevat, ja minkälaisia lihan eri osat ovat ruoan valmistamisen kannalta. Ostoksilla ollessasi voit edelleen tutustua vaikkapa suomalaisen perinneruuan makkaran saloihin. Tekstin sisällä olevia sinisiä sanoja napsauttamalla ruudulle tulee laatikko, josta saat syventävää tietoa valitsemastasi aiheesta. Ostosten jälkeen voitkin siirtyä peremmälle keittiön puolelle ja tutustua liharuokien erilaisiin valmistustapoihin. Voit valita lukuisten eri vaihtoehtojen välillä ja tutustua esimerkiksi liharuokien valmistustapoihin ja valita eri valmistustapojen joukosta kohdan kypsentäminen uunissa. Luettuasi pääkohdan tästä alueesta voit tarkentaa kiinnostuksesi kohdetta valitsemalla sinisellä merkittyjä aktiivisanoja, jolloin pääset perehtymään lihan valmistuksen yksityiskohtiin. Mukana Maku ja mausteet esittelee eksoottisempiakin lihan valmistustapoja, kuten esimerkiksi grillikivellä kypsentämisen. Samalla mukana Maku ja mausteet kertoo grillikiven käytöstä perusteellisemmin. Lihan säilyttämisestä on kerrottu tiiviisti, samalla kun lihan säilyvyysajoista on annettu omat ohjeet eri lihatyyppien mukaan. Mukana Maku ja mausteet perehdyttää myös kattauksen saloihin. Saat hyödyllisiä neuvoja tavallisista kattauksista aina juhlakattauksiin saakka. Esimerkiksi istumapöydän kattauksen esittely kulkee havainnollisesti kuva kerrallaan aina lopulliseen kattaukseen saakka. Ruokailuvälineiden paikat esitetään havainnollisesti sekä tekstin että kuvien avulla. Mukana Maku ja mausteet kirja pitää sisällään peräti 270 herkullista liharuokareseptiä. Voit hakea ohjeita lihatyypin mukaan eri otsikoiden alta. Mukana ovat muun muassa edessäsi näkyvät broilerireseptit sekä erilaiset reseptit naudanlihasta, jauhelihasta, porsaasta tehdyt ruuat, lampaan ja poron liharuuat sekä erilaiset makkararuuat. Riistasta on oma osionsa, kuten myös lihamarinadeista. Voit tutustua resepteihin myös aakkosellisen hakemiston kautta. Kirjaimia napsauttamalla siirryt nopeasti haluamasi hakusanan kohdalle. Mukana Maku ja mausteet kirjaan kuuluu myös tietokirja, jonka avulla voit tutustua muun muassa lihan ravitsevuuteen. Lihasta saa energiaa, arvokasta proteiinia, vitamiineja ja hivenaineita, joista esimerkiksi rauta on ihmiselle tuiki tarpeellista. Mukana Maku ja mausteet-kirja on hauska ja monipuolinen tapa tutustua liharuokiin. Eteesi aukeavat eri vaiheet aina ostamisesta ja raaka-aineista ruoan valmistukseen saakka. Keittokirjassa on 270 ruokaohjetta. Pakkauksen sisällä on myös erillinen, paperille painettu reseptikirja, jota voit käyttää valmistaessasi mieliruokiasi. Käytä nyt tilaisuutesi hyväksi ja hanki virtuaalinen keittokirja mukana Maku ja mausteet. Todellinen tietopaketti lihasta ja liharuokien valmistuksesta.